Tämän Avon ongelma, yksi niistä, on se, että se joskus käy vähän huonosti, varsinkin keväisin, kun se on ottanut talvisäilytyksestä pois tämän auton, niin se on vähän niin kuin käynyt oikeastaan 5 pahimmillaan, ja pienen ajon jälkeen se on ehkä alkanut käymään kunnolla, mutta ei ehkä koskaan aivan niin hyvin kuin mä olisin toivonut, niin mulla on epäilys, että ne suuttimet olisi pikkasen tukkeessa sieltä tai ainakin joku niistä. Katsotaan, saataisiko kotikonstein ne putsailtua. Tää on siis suutin testeri, Kiinasta tilasin, ei montaa euroa maksanut. Joo, voisi tehdä itsekin, ei montaa komponenttia varmaan vaatisin, mutta tämä oli niin halpa, että ei paljon huvita kolvailla. Tehdään siis niin, että napataan tuolta suuttimet pihalle ja aion pistää ne ultraäänipesuriin kylpyyn ja katsotaan muuttuuko miksikään, mutta ihan ekaksi nyt otetaan pieni ääninäyte, että miltä tää tällä hetkellä kuulostaa. Ei se tyhjäkäynnillä pahalla ollenkaan kuulosta. Kun nostetaan vähän kierroksia tuonne 2,5 tonniin, niin siinä sen huomaa parhaiten. Nyt alkaa ihan selkeästi vispaa tää autokin vähän. No siinä se oli se päivän luontoääni. Ei ollut ihan niin paha, mitä mä muistelin tavallaan, tai ainakaan se ei ollut tässä vielä talven aikana ehtinyt pahentua. Johtuu varmaan siitä, että tuolla tankissa on sitä suutinten putsausainetta, aika tuhti satsi. Laitoin silloin syksyllä sitä hetken, kerkesin sitä sieltä ajamaan, mutta siitä on siellä vielä sisällä, niin se varmaan jo vähän putsasi sitä silloin syksyllä. Ja toki siinä oli kesän ajot taustalla ensin, niin eihän se muutenkaan ollut niin juntturassa varmaan ne suuttimet, mutta kyllä se mun mielestä voisi kuulostaa paremmaltakin. Ja siinä tuntuu ihan selvästi semmoinen pieni tärinä 2 tonnin ja 2,5 tonnin välissä. Ei mitään, pelti auki ja ruvetaan töihin. Aloitetaan suuttimien esiin kaivelu. Sehän lähtee siitä, että napsitaan täältä pois nämä suojalätkät ensin. Sitten otetaan tuolta nuo kuusiokolot tuosta auki. Olipas lujas, kuka on laittanut? Kumma. No niin kiiltävät kuusiokolot, että onko mä vaihtanut tänne joskus random tarvikeversiot. Tuolla oli 10 milliset sitten tuolla. Mitä? Ei ollutkaan 10 milliset. Mua on huijattu. Onko ne 11? Ei. Tuo ei joskus. Joo. Se ei ollut 10 millinen hylsy. Se oli 9. Olevinaan katoin, että se piti olla oikea. Toisin kävi. Öljykorkkikin piti avata tuosta pois tieltä. Aina tahtoo tuo tiiviste jäädä tuonne ja ei mennyt edes 1 000 000 roskaa tuonne öljyn sekaan ehkä. Eli tietoisku. Tässä on tää polttoainekisko tai suutinkisko, ehkä virallinen nimi kenties. Ja suuttimet on siis tuolla noin 6 kipaletta. Ja tänne polttoaine tuodaan jompaa kumpaa kautta sitten onkaan tuolta vai täältä päästä. Ja kaikille yhteinen paine tuosta ja sieltä se ruiskii menemään ja johtosarjat menee tässä näin. Ne pitää irrottaa sieltä suuttimilta, niin eiköhän se tästä. Ei muuta kuin askarilla. Otetaan tuolta vaikka noi ja noi tosta auki. Sitten aloitetaan toi tosta pois edestä. Noin. Tosta pitää irrottaa tuo. Ehkä. Joo, pitää se varmaan. Nämä no ainakin irrotetaan. Ystävällinen purkki tuonne. Taitaa saada irrottaa tämän kotelon tästä sitten irti tuosta polttoainekiskosta. Siis toi on toi, missä nuo sähköt kulkee. Nyt on hyvät mahdollisuudet tiputtaa toi mutteri. Tuo ei tippunut. Sekään ei tippunut. No nyt on kumma. Tää on kiinni tää muovikotelo noissa suuttimien varsissa tommosilla pienillä rautalankaklipsuilla. Ne saattaa irrota ihan vaan vetämällä tai sitten ne saattaa olla irtoamatta. Otetaan tosta sitten tollanen maapiuha irti. Tuosta. No. Olis voinut ottaa vähän jytkymän räikänkin, mutta niin, tämä voi vähän ahdistaa sitten kun nostetaan noita tosta ylöspäin, niin napataan se siitä pois. Noin. Se on irti. Ja kyllä sitten nämä letkuliitoksetkin, niin kyllä ne on parasta napata tuosta pois. Täällä on näitä kamalia litistettyjä klemmareita. Katsotaan pureeko niihin mikään. No sehän oli aivan löysällä. Olipa helppo kerrankin.
No, tämä on tällaisessa helpossa paikkaa, tuo toinen ei ole. Tultiin saada tuosta sitten vielä liikkeelle. Noin, sieltä vähän tuli painetta. Katsotaan, pitäisikö ottaa vähän paperia. En oo noita paineita tuolta mitenkään tyhjännyt, ja just äskenhän tää oli mulla käynnissä. Ja täältä varmaan tulee vähän sotkua. Joo. Joo, jop. Aina vaan sieltä valuu. Tiputelkoon nyt siinä. Tympiä haistella tuota bensaa. Ja seuraava letku ja klemmari on sitten tuolla perällä. Oikein mukavassa paikkaa. Nyt en tiedä, päästäänkö sinne tästä käsiksi, mutta kokeillaan nyt. Voi jestas tuo haisoo. Kyllä on vähän hankalaa, mutta en kyllä millään viittisi tätä häkkyrää tuosta ottaa pois, koska se on vähän typerästi suunniteltu kyllä tuota. Esimerkiksi siinä E61 se on paljon helpompi, se on fiksumpi systeemi, mutta tuo on vähän tuollainen lirpake, se pian hajoaa, kun sitä rupeaa tuossa vemputtelemaan edes takaisin, niin mieluusti en sitä lähtisi käpäilemään. Myös tällaisille pitkäkärkisille pihdeille yrittäisin. Ja vähän typerähän asentoon niin jäänyt tuo klemmari tuon, että jos se osoittaisi tänne päin, niin se olisi huomattavasti helpompi irrottaa, mutta joku typerä on laittanut sen, no toivottavasti minä en ole ollut asialla. Mitenkäs tämmöistä lukkopihirtiä? Menee kyllä todella hitaaksi niillä, ettei saa liikutettua riittävästi. Muuten voisi onnistua, mutta ei. Saisiko sitä nyt pyöritettyä? Melko vielä. Nyt saa, jes. Ainakin vähän. Se enemmän tuo letku, mikä pyörii. Positiivista kuitenkin, että näyttäisi, että vähän niin kuin etenee tämä homma tällä tavalla. Vähän voisi laittaa kyllä vähän kivemman klemmarin tilalle sitten sellaisen, mihin saa hylsynkin. Silmiä kirvenöi tämä bensa. Näyttäisi sähköautoihin täysin siirtyä. Sitten ei tarvitse pelitä muuta kuin henkensä puolesta, kun tällä räplää. Mutta ei tarvitse haistella näitä käryjä. No niin, ja sitten koitetaan, jos tää lähtisi nyt täältä, saataisiin nämä suuttimet niin tuolta koneesta irti, kun vähän nypätään. Sieltä osa ainakin jo lähtee. Jaha, taas tuo bensaa tuolta. Nyt ei ole paperia. Ei ole paperia, mutta nyt on. No niin. Mitä silmäni näkevätkään? Tuollahan on rikkinäinen alipaineletku, ellei se nyt hajonnut tässä samalla, mutta mä en kyllä usko. Tuohan oli hyvä löytö. Tuossa se näkyy. Tuosta mennyt tuosta liittimen juuresta poikki tuo pieni alipaineletku. Ja nyt tuossa onkohan tuossa nyt sitten niinku joku bensanpaineen säädin tuo mötikkä tuossa vai mikä tuo on? Joo. Tälläkin voi olla vaikutusta asioihin. Sanoisin, että tämän enempää meidän ei varmaan tarvitse tätä saarakaan irti. Tämän näköistä näkymää tosiaan, ja irrotetaan tuolta nuo pienet klipsit, mitä on tuolla pitämässä kiinni noita suuttimia. Sitten se pitäisi olla vaan niin kuin vetää irti, niin se on sillä hyvä. No niin, katsotaan miten täältä lähtee nämä irti, nämä pienet libareet. Tuolta ensin veisselin väliin ja sitten ujuttaa sen niin kuin eteenpäin tuolla. Mutta nyt kun se on irti, niin sitten vielä tää. No, ei mahdukaan tulemaan tuolta suuttimet ennen kuin tämä on irti tämä. Ja ennen sitä pitää irrottaa, no niin, kaikki nuo klipsit tuolta ensin pois. On aika nysväämistä. Britit sanoo sitten fiddly. It's well fiddly. Hyi ja loko. Viimeinenkin tuli lopulta sieltä, se oli kaikista typerin tuo kauimmainen tietysti. En tiedä, onko tähän joku helpompikin konsti, kertokaa vaan jos on. Tuli vähän tuollaista hankalaa. No, koska nämä nyt niin kauhean kivoja olisi nämä tämmöiset hommat, mutta jotenkin oli tuollaista spesiaalityperää. Tuolta se lähti. Siinä on meidän polttoaine. Oikeastaan mun vaan, ei tämä teidän ole. Kisko ja suuttimet. No, ei tämä näin päälle päin näytä miltään erikoiselta, että kova bensankärry taas tulee. Ja no niin, tuonnekin valuttelen näköjään tuonne suoratinkotelon päälle sitten bensaa. Mikäs järki siinä nyt sitten? Ei mikään. Aivan turhanpäiväistä toimintaa tällainen sotkeminen. Paljonko sieltä vielä tuloa sieltä? Pitäisi vähän kaataa lenkkarillekin, että voisi sanoa olevansa bensalenkkari. Kipataan vaikka tuonne nuo ylimääräistä.
Eikös nuo nyt pitäisi lähteä tuosta ihan vain vetämällä nämä suuttimet sitten irti? Mun mielestä pitäisi. Ei kun siis ei vielä. Nämä pitää ottaa nämä sokat täältä ensin pois. Ne lähtee ihan vetämällä tuosta. Ne on tällaisia pieniä tuollaisia. Pistetään nekin talteen. Tää on just paras paikka tässä konehuoneen yläpuolella nyppiä näitä pieniä osia, koska se tuo sen oman pienen jännityksen aina, että se on mahdollista, että se putoaa tuonne johonkin ja menee ylimääräinen tunti sitä etsiessä ja kaivellessa, niin mä suosittelen tätä kaikille. Toi on muuten eri värinen toi yksi. Tämä. Se on tumman vihreä. Nämä muut on tällaisia haaleita. Onko tähän vaihdettu joskus yksi suutin? Vähän nyt haiskahtaisi mun mielestä siltä. Toivottavasti se on samanlainen. On se ainakin ulkoisesti muuten samanlainen, jos ei tuota väriä lasketa. Joo. Mä en nyt varmaan näitä merkkaa, koska kyllähän näiden pitäisi olla samanlaisia. Ne joko toimii samalla lailla tai sitten ei, mutta ainakin niiden pitäisi. Siinä on ensimmäinen. Mun pitää nämä tiivisteet hommata näihin sitten. Tää katsoo, onko ne samankokoiset. Mä niitä jo netistä vähän kaivelin tuossa, mutta en ollut varma tästä suutin tukkiin menevästä, että onko se saman kokoinen kuin tuo tuonne kanteen menevä. Laitetaan joku laatikko niille tuohon ja jatketaan nyppimistä. En tiedä kuinka hyvin ilmeet näkyy, mutta kyllä näitä nyt saa vetää. Jos näkyy, niin pieniä irvistyksiä voi tulla. No, joo, kyllä tämä jonkun sortin bensanpaineen säädin taitaa olla. 3,5 baaria tuossa lukee. Joo, kyllä. Se, että siitä puuttuu, tai jos se oli rikki se alipaineletku, mikä tuossa oli, niin silläkin varmaan voi olla vaikutusta sitten tuohon paineisiin sitten eri kierrosluvuilla, että katsotaan nyt sitten Mutta tässä olisi nyt nämä. Nyt ruvetaan virittelemään näille ensin testausrigiä ja sen jälkeen putsailemaan.